Mä täytin 40 vuotta ja Maria osti mulle reissun Uuttööhön synttärilahjaksi. Tää video on sieltä. Eiköhän lähetä. Noniin. Muiskis. Ja lähetään. Matka Uuttööhön ei ole kovin lyhyt täältä Helsingistä. Tai Espoossahan me taidetaan nykyisin asua. Eka piti ajella Paraisille ja tässä ollaan menossa sinne. Ylitettiin ja nähtiin muun muassa tää Paraisten uusi silta, Kirjalan salmen silta, kun se oli nimeltään. Tässä ollaankin sitten jo Nauvon lossilla. Ja on nämä uudet lossit aika hiljaisia, niin kuin mulla olisi muka tietoa siitä, että minkälaisia ne vanhat on ollut. Ja oli siellä Boratkin. Hello. No sitten me saavuttiinkin sinne Perneesin satamaan täällä Nauvoon ja ruvettiin ihmettelemään, että minkälaiseen putkiloon me oikein mennäänkään ja millä me sinne Uuttööhön päästään. Paatti lähti satamasta ja kaikki onneksi taisi löytää istumapaikan osan täältä ulkokannelta. Mehän löydettiin tietysti paikat sisältä, ei haluttu tonne ulos kylmään istumaan, vaikka aurinko paistoi, niin ei silti ollut kovin lämmin tuolla merituulessa. Ja hyvää ajanvietettähän on pelata tietysti skippoa, se on semmonen riittävän aivoton peli, eikä oikeastaan kellekään tuu paha mieli, vaikka menis miten. Mitä mä teen? Mitä sä teet? Paitsi tietysti en mä ihan osannut pelata sitä. No tässä saavuttiin sitten jo Nööttöölle. En tajunnut ottaa Berghamnista kuvaa, kun sieltä käytiin. Ihan viehättävän näköinen mesta tai Nööttöö, 12 asukasta talvella ja reilu 200 kesällä. Mutta tää Jurmo oli sitten ihan jotain muuta. Aika karun näköinen mesta. Puita ei juurikaan näy, mutta vähän sen näköinen, että tännehän voisi tulla joskus uudestaan. Se, mikä oli silmiinpistävä, oli se, että kun näille saarille ei autoja saa tuoda, niin kaikilla tulijoilla oli erinäinen määrä tämmöisiä nyssäköitä, mitä kannettiin, ja sitten niitä lähdettiin sinne roudaamaan, mihin oltiinkin menossa. Oli aika hieno auringonlasku. Viiden tunnin merimatkan jälkeen me oltiin perillä. Päivä 2 valkeni aurinkoisena ja aika lämpimänä. Lähdettiin heti kattelemaan kylän raitteja, ei ihan hirveästi ollut porukkaa. Kauppakin oli itse asiassa kiinni, vaikka sen piti olla auki. No, aikataulut oli muuttunut just tällä viikolla, niin ei ihan päästy heti kauppaan, kun oltais haluttu. Pahan on auki siis 2 tuntia aamupäivällä ja tunnin iltapäivällä. Ootellessa sitten kattettiin majakkaa, Maria katsoi näitä multasäkkejä, pääsispä työntää sormet tonne teen Maria ja mä ihastelin noita postilaatikoita. No aukeshan se kauppa viimein ja kyllä siellä monenlaista oli. Energiajuomaa ei muuten ollut, sitä olisin ehkä tossa vaiheessa tarvinnut. Tupla espresso korvas sen sitten. Mihin me ollaan menossa? Saarikierrokselle. Opastetulle saarikierrokselle. No niin, siinäpä se olikin. Kiitos. Oppaana meille toimi Martin Öhman-niminen paikallinen herra. Tää pusikko tai metsä on Martinin isän istuttama, että sai lampaille kirppuja vai kerttuja. Siinä on vanha urheilukenttä, siinä näkyy koristeline ja tuo vasemmalla näkyy myöskin tenniskentän tai verkon tolppa. Enää tennistä tällä ei hirveästi pelata. Siinä etuoikealla on venäläisten alkuperin rakentama talo, joka on muutettu yhden perheen asunnoksi ja siinä on myöskin Airbnb toisessa puolessa. Aika hienosti meri näkyy tuolla taustalla. Tonne ei ollut asiaa. Siellä on tykkejä. Sitten lähdettiin kohti majakkaa ja tuossa oikealla on luotsiasema. Melkein kaikki muut majakat on enemmän tai vähemmän pyöreä. Jostain syystä tässä on tehty sitten tämmönen koko kylän tarpeisiin. Nyt aika aikaisemmin on ollut sähkövoimaa tällä, jos jotain muihin vuosaariin. Tätä ruvettiin vapauttamaan tämän käyttöön, niin seuraavassa kerroksessa on tuo kappeli, niin aika paljon häitä on käytetty tässä. Sitten jos on pieni hääseura, on voitu käyttää
Mutta se on nykyään kielletty, että se on liikennevirasto, joka hallinnoi Suomen majakoita ja ne ei halua, että täällä kokoonnutaan sen kuten. Tämä majakkoyhdys maailmassa on jaettu 6 eri luokkaan. 1 on suurin, 6 pienin. Ja tämä on 2-luokan lyhty, mikä meillä on, eli aika iso. Okei. Siinä on kuva, missä on toi Hanna Kovanen ja toinen opas seisoo lyhty. Tämä maalaus oli tammisaarelaisen taiteilijan tekemä. Ja kyllähän siitä joku väärällä, joka sanoi, että se on vääränlainen tänne, liian värikäs. Niin se ehkä kyllä läpi se väri on. Uuttöön vanhin talo. Tässä on niinku alun perin ollut yksi yhteiskeittiö, ja se kyllä laajennettiin molempiin suuntiin. Tämä on kyllä suurin rakennuskannalta näistä ulkoisista kyistä. Ja tämä on rakennettu hyvin tiheään kanssa vielä. Mitä? Going to the chapel. Chapel. Getting married. Hieno ryijulikappeli seinällä. Tuo musta kielikin tuossa, joka tulee reunaan oikeassa sisään, se on Finchan-nimisen saaren länsikäykielä. Väylä menee sen ulkopuolelta. Tämä parkki upposi Piskanlahdella vuonna 1924. Tämä Venusmalli on saatu lahjana sitten rannikkopistin killoa. 1947 amerikkalainen höyrylaiva Park Victory upposi Uuttöön edustalla. 10 miestä hukku ja nämä 10 kynttilää on tehty heidän muistolleen. Mut kierroksen jälkeen olikin sit lounasaika. Lehtipihviä ja uuniperunaa, nam. Lehtipihviä. Ja ruoan jälkeen oli hyvä lähteä ulkoiluttaa sitten vatsaa. Se mikä oli yllättävää oli se, että tämä Uutö ei ole perinteinen kalastajasaari, vaan täällä on ollut pääelinkeino nämä luotsit. Nämä punaiset on luotsiveneitä ja täytyyhän niitä käydä kattelemassa. Ja mistä tietää, että ei mies on tullut 40 vuoden ikään on siitä, että kun tarkastellaan esimerkiksi luotsiveneitä, niin kädethän pysyy tiukasti tuolla ristissä selän takana. Käymme yhdessä käymme aina rinnakkain, niin kuin laulussa niin kauniisti sanotaan. Suomi, Finlandia, majakka. No pitihän se käydä paikallisille nuorisolaisille näyttämässä, että miten se kärkkäri lähtee. Mites Mypa? Amazing. No tässä näkyy kylää ja majakkaa idästä päin. Ja tämä toimii hakemuksenamme Ministry of Silly Walksin suurlähettilään paikkaan täällä Uuttöössä. Tämä risti ja tähti liittyy toiseen haaksirikkoon, mikä on tapahtunut tässä Uuttöön läheisyydessä. Tuolle luodolle, mikä näkyy tuossa taustalla, sinne haaksirikkoon 1900-luvun alussa Draken-niminen suomalainen alus. Uuttolaiset yritti kaikki mahdolliset keinot saada pelastettua nämä henkilöt tuolta luodolta. 2 niistä merimiehistä lähti uimaan tuolta luodolta tähän mantereelle. Uuttolaiset mietti, että miten ne sais viestittyä sinne luodolle jääneille henkilöille, että miten näille 2 uimarille kävi. Ne rakensi tähden ja ristin, jolla he sai viestittyä, että toinen selvisi ja toinen hukkui. Horisontin tuijottelu tekee kyllä aika hyvää. Tutkimusmatkailu jatkuu, löytyi tämmöisiä bunkkereita. No, näitä nyt on nähty aika monessakin paikassa. Mutta tää oli aikamoinen, kun mä menin tänne sisälle, niin eiköhän tosta kohta lintu pölähtänyt mun ihan edestä. Se tulee NYT nyt. Joo. Tuliko? No sit palattiinkin jo takaisin meidän hotellille. Tossa vasemmalla näkyy toi valkoinen, se oli meidän hotelli. Ja sitten me oli seuraavaksi ohjelmassa saunominen, mikä tapahtui tuossa venevajon vieressä, oli noin punaiset mökit ja saunat. Aika sininen meri ja tämmönen kivan näköinen saaristolaismaisema. Saunassa käytiin ja totta kai talviturkki heitettiin Uuttöön, kun tänne oltiin tultu. Vesi oli se aika raikasta.
On se aika raikas. Mariakin kävi, mutta tarvi vähän uskon vahvistusta. Meet vaan nyt. Toi on muuten toinen merkki, mistä tietää, että mies on tullut miehen ikää. Alkaa kuulua tommosia ihmeellisiä ähinöitä. Tältä näyttää ihminen, joka on ylittänyt itsensä. Illallisella otettiin vähän viiniä ja illallisen jälkeen vähän olutta. Oli ihan kyllä hyvää märtseniä. Seurahan oli ensiluokkasta ja näkymät myöskin, vaikkei niitä nyt ehkä tässä nyt näytetäkään. No toinen päivä olikin sitten aika tuulinen ja vähän viileämpi, piti laittaa vähän tuulenpitävää takkia päälle. Lähdettiin tutustumaan tähän itäniittyyn, joka olikin sitten aika erinäköinen mitä toi länsipuoli tästä saaresta. Käytiin muun muassa hautausmaalla ja aika monessa hautakivessä miehen kohdalla luki, että Lotsen eli luotsi. Jonkun verran oli merenkäyntiäkin ja Mariahan tässä tuumii, että harmi kun ei tullut surffilauta mukaan. Itäniityn kierros päättyi tämmöiselle näköillä paikalle. Tossa näkyy se kappeli, siellä on merta, tuolla näkyy majakka ja tossa on tommonen pusikko, mikä pitäisi kaataa, että näkyisi vähän paremmin tonne keskikylälle. Sinne oli tullut jo meidän laiva, eli kohta oltiin lähdössä takaisin tonne mantereelle. Täällä näkyy puolustusvoimia ja jotakin juttuja, mihin ei saanut mennä. Ja siellä näkyy se itäniitty. Ei lähdetty kuitenkaan pusikkoa kaataa, kun löydettiin vähän helpommin tämmönen paikka, mistä näkyy tonne keskikylälle. Rannasta löytyi vielä tämmönen pelastusvene. Mä en nyt ole ihan varma, että oliko tää yksi niistä Drakenin pelastusveneistä, joka vähän kärsi kovia tai koki kovia siinä haaksirikossa. Käytiin vielä katsomassa tämmösiä kuvia, mitä oli laitettu tänne ja pitihän sitä vähän tietysti pelleillä näitten kanssa. Kuvat oli kyllä ihan hienoja. Ei tullut kyllä otettua muita kuvia kuin tää. Ja siitä oltiinkin kohti matkalle lähdössä. Tultiin aikaisin satamaan, että saadaan hyvät paikat eikä jouduta kannelle. Maria näki heti alkuun uhanalaisen lajin saaristossa. Sauvakävelijöitä. Sauvakävely. Ja valkotakkineijä. Joo. Marian top 3 asiaa uuttöistä oli luonto, eristäytyneisyys ja seura. Ja mun top 3 asiaa oli historia, sauna ja uiminen ja meri. Sekä Asko Järvinen. Asko tulee kohta kuvaa. Kiitos reissusta, my dearest dear.